Hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tää on Pullero Plusille Q&A. Mä kysyin teiltä kysymyksiä, mitä haluaisitte tietää. En ole vähän aikaa pitänyt Q&A-videoita ja tässä se tulee. Eiköhän ruveta purkaa tätä. Täällä oli tiukkoja kyssäreitä ja aika diippejäkin semmosia vähän, mutta mä oon vähän pettynyt teihin pikkupulleroihin siellä, koska ei kysytty lempiväriä. Mä vastaan siihen ihan ekana ja se on musta. Se on vähän kuin auto. Auton värilläkään ei ole väliä, kunhan se on musta. Mikä asia on muuttunut eniten julkisuuden myötä? Saako Lärvinen käydä kaupoilla rauhassa? Mitä vanhemmat ottivat tiedon aiemmin työn lopettamisesta ja alkamisesta sisällöntuottajaksi, niin sanotusti täyspäiväiseksi Lärviseksi? Isähän on kuollut, mutta perheeseen kuuluu siis äiti ja mummi. Mummi ei vielä tänä päivänäkään varmaan tajuu, mitä mä teen työkseni. Haukkuu pihiksi. Ja äiti oli ylpeä pojastaan. Se sanoi, että hän ei ikin lähtenyt yrittäjäksi. Niin äiti on ollut ihan fiilareissa ja fanittanut täysin. Mikä asia on muuttunut eniten julkisuuden myötä? Niin varmaan se, kun on yrittäjänä, niin ei tarvii heräillä joka aamu 6 sinne Helenille. Saako käydä rauhassa kaupassa? Niin välillä otetaan kuvia ja välillä ihmiset katsoo. Niin sanotusti kaikki tuntee apinan, mutta apina ei tunne ketään. Eli tänäänkin tultiin tähän mökille, niin kävin tuossa Lahden Prismassa, niin tuli taas semmosia pitkiä katseita ja sitten morotuksia ja tuntemattomilta ihmisiltä. Eihän siinä auta kuin morottaa ja hymyillä, että sitä on videoita katseltu, mikä on tosi jees. Ja niin kauan kun videoita katsellaan, niin mä saan tehdä tätä duunia, mistä mä dikkaan. Eikä se haittaa. Sitten Vesasväki kysyy, millä maustat yleensä possun, kun teet pulleporkkia? Tässä on 2 koulukuntaa. Osa heijaroo pelkän rubin pintaan. Rubina ehdottomasti savustustukun nassu. Se on possulle niin kuin number uno. Tai sitten perus SPG, niin kuin poppamies sanoo, eli salt, pepper and garlic. Eli näitä 3 savustustukulta saa, ei ole kaupallinen yhteistyö, niin semmoisen, se on vähän parempaa kasher-suolaa. Se on vähän niinku tyrkempää mun mielestä, mutta sitä. Ja sitten mä joskus teen sen 10-pinnasen suolaliemen, eli 9 desi vettä, desisuolaa sekoittaa keskenään ja sitten ruikalla näin. Se vuorokaus, sitten rubipintaa, voi olla vuorokaus ja sitten pönttöön. Ja silloin se on ainakin varmasti suolattu ja maustuu se pulleporkki. Osa laittaa rubin just ennen kuin laittaa pönttöön. En tykkää itse. Mun mielestä vähintään se nassu siihen pikku lisäsuolalla vuorokaus aikaisemmin ennen kuin savustatte. Ja pulleporkki tehdään aina niin kuin ripsit savustimessa. Hiiligrilli riittää, muistakaa. Ei uunissa. Ette vittu, niinku Kapekin, niin ette vittu keitä sitä saatanan lihaa. Ja Nyke kysyy, mikä on Lärvisen lempiruoka? Nyt on tullut noin dönerit. Döner-video on muuten editissä. Eetu. Milloin me saadaan döner-video ulos? No se on tulossa. Ei vitti hätiköidä. Sitä hinkataan. Siellä oli muutama vierailija, joka ottaa liikaa roolia, niin ne pitää saada pois, kun sitä lässytystä ei jaksa kuunnella. Sanoisiko tuo ääneen? Puhuin siis Järvensivun Samista, rakkaasta ystävästäni. Niin dönerit on hyviä, mutta lempiruoka nykyään, niin tää on paha. Niin kuin tiedätte, niin mähän oikein ruuasta oikein välitä silleen. Jos mä saisin niin kuin päättää lempiruoa ja mä saisin aina sitä, koska poron käristys on hyvä. Siihen myrttisen suolakurkut, puolukkahillo ja kunnon Lapin puikulaperunoista tehty muussi, niin ai vitsi. Milloin striimiä Pullero Plusan puolelle? Eetu just sanoi, että pitäisi striimaa enemmän. On tehnyt jo 1 striimin ja lisää on tulossa. Onko tulossa uutta Laihankokkijoille luottamista tuotantokautta? Jos ei, niin, ja jos on, niin millainen? Ei ole tulossa, koska toi Suomen paras saunasarja tuli nytten. Homman nimi on se, että niin kuin mä sanonut kaikista asioista, että kaikkien aikansa
paitsi tätä lärvisperseilyä, niin Lahjakokki on tehty 5 kautta, 5 kesää me ollaan kuvattu, 50 jaksoa, vieraita on hyviä, voisi olla vieläkin, mutta reseptit on ne tärkeimmät ja ne niin sanotusti uupuu. Et jos mä rupean nyt pitäisi päättää 10 hyvää reseptiä, niin mä en niitä sais ja mä haluan tehdä jotain muuta välillä, niin tää saunasarja, toivottavasti muuten dikkaatte, kommentoikapa alle mitä mieltä, miten voidaan kehittää sitä tuotteena, mutta Suomesta ei saunat lopu. Miettikää 3,5 miljoonaa saunaa ja koko ajan tulee lisää, niin siitä saadaan ainakin. Ja jokaisella saunalla omistaja, jokaisella ihmisellä omistaja on ihminen, ihmisillä on tarinoita ja ai että, mä dikkasin. Onko jo tiedossa, koska lähtö Thaimaan lämpöä? Rooperi kysyy. En varmaan lähde tänä talvena ja jos lähden niin lyhyeksi aikaa, että ettei sitä huomaa. Mutta toi talvi pitää nyt jotenkin, käynkö mä sitten Espanjassa tai jossain lämpimässä, mutta se on pakko katkaista, se on muuten niin pitkä ja sairas. Paljonko kuukaudessa Thaimaassa asuminen maksaa? Se on semmonen 500 €. Paljonko tienaat kuussa? Alfa Uros on painanut nyt tänne kysymyksiä purkkiin. Mä maksan itselleni palkkaa 3000 € kuukaudessa. Ette tuu näkee mua siellä yli 100 tonnia tienaavissa verokoneessa, koska ei elämiseen tarvi niin paljon. Ja vittu, sieltähän tuli Vesalla lempiväri. Se on musta. Anteeksi, en huomannut. Se oli täällä välissä. Vesa kysyi. Mikä on lempi moottoripyörämerkki? Yamaha. Mulla on Yamaha X-Max Thaimassa. Yamaha. Yamaha on hyvä. Onko sauna roadtrip-kiertueella ollut kuinka rankkaa asteikolla 1-10? Me kuvattiin Fallan kanssa se. Me lähdettiin sunnuntaina tonne Eetun luokse. Sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko ja torstaina 5 päivää. Torstai-ilta mä olin himassa. Se oli aika diippi, yli 2000 kilsaa ajettiin ja 30 löylyt, mutta naama ei tikannut. Vittu, naama kuivui ihan täysin. Eli mä laitoin semmosen paksun kerroksen Nivean kriimiä, niin puolet suli naamaa. Se oli naama oli niin kovan. Joku muutama vuosi sitten puhuit, että unelmasi on tienata 100 000 €. Onko tämä unelma jo saavutettu? 100 000 €, vai onko tuo miljoona? 1, 2, 3. On se 100 000. On tienattu. 6 kiloa mäysää vai 6 kiloa raakaa sipulia? Mäysää. Mikä on mäysä? No karkkia ilman muuta. Saatana Pollero tykkää. Siinä oli meidän Q&A:t. 13 tiukkaa kyssäriä ja toivottavasti saatte näihin vastaukset. Pidetään tossa joku päivä taas Puller Plusille tämmönen Q&A. Oli kiva vastailla teille näihin kysymyksiin. Ei muuta kuin hei Sorono. Moi moi.